Hyvä. Ja. Reippami. Hyvä. Hienoa. Hyvä kehu. Hienosti. Hyvä. Älä tipu. Tuu vaan uusiksi. Hyvä. Tuu vielä kerran, kun se osuu siihen puomiin. Hyvä. Kehu. Sitten mennään harjoitusrapin kautta käyntiin. Otetaan nyt loppukäänteen, niin mä siivon sillä eikä enää esteet. Joo, käännä vaan kaartoon sitten. Sitten kiitokset Ratsalta. Hieno poni. Moi. Mitä sä teit? No, kävin ratsastamaan tuolla puolella. Olitpas sen kummallinen. No. Mitä sä laittoi? Candy. Mulla ei mitään tekemistä. Mitä mä tekisin? Itse asiassa vois mennä myös ratsastamaan. No. Tästä menen ratsastamaan. No niin, nyt kun mä oon harjannut sut, mä voisin mennä nyt hakea sun satulan ja suitset. Hetkinen, missä on mun satula ja suitset? No. Tai mä menen kattoo jostain muista satulahuineista, jos joku on vielä. Sait mennä jonnekin muulle tallelle ratsastaa. Aamullahan se ei oo menossa ratsastamaan. Koska se on mun käytössä oleva hevonen. Ja Mia ei saa ratsastaa mun hevosella. Ja suit tänne. Noin. Se ei tuu ikinä löytää niitä. Eikä saa mennä ikinä ratsasta aamulla. Häh? Ei se oo täälläkään. No, sit on vielä yksi satulahuone kattamatta. Mennään sinne sitten. Ei täälläkään. No mä en kysy sitten opettajalta. Tule nyt, Ludwig. Hetkinen. Kenen satula täällä on? Se vaikuttaisi olevan Ammun. Hei Ludwig, ei tässä nyt ruveta pietaroimaan, Ludwig. Noin, jätän sut hetkeksi siihen kiinni. Hetkinen. Eikös tuo ole Ammun satula? Niin minustakin se vaikuttaisi olevan Ammun satula. Missä Ammun suitset sitten on? Oletko sinä menossa ratsastamaan aamulla? No joo. Oletko varmasti katsonut kaikki paikat läpi? No, jos se oli karsinassa tuo satula, niin se voi olla missä tahansa. Vaikka toisessa karsinassa, tai tarhoissa, tai ruokavarastossa, tai heinävarastossa, tai jossain sellaisessa. No niin. Voisit mennä vaikka katsomaan. No joo, kyllä mä voin mennä. Mennään ensiksi katsomaan tämä tarha. Täällä se ei vaikuttaisi olevan. Sori Valma Viki, mä tuun kattoo teidän karsinalla, että onko siellä suitset. Ei tuu.
Ei kyllä tälläkään vaikuttaisi olevan. No, en häiritse teitä sen enempää. No seuraavana heinävarosta. Hetkinen! Kenen suitsat nää on? Nää Amun. Miten täällä heinävarustossa on? No hyvä, pääsen aamulla sitten ratsastamaan. No kuitenkin, jos se löytää ne varusteet, niin sä saat lähteä menee. Se tulee äkkiä piiloon johonkin. Moi Amu. Mä päätänkin ratsastaa. Mut kuka se tyyppi oli tässä, joka oli sun vieressä äsken?